No niin. Otetaanpas tässä ahvenen kalastusta raakana. Minä olen tässä joessa. Pistetään tuohon tuollainen lakitso niin pikku. Aloitetaan sille. Palaikonen pikkunen. Jigi. No hetiikö sieltä nappas? Kyllä, sitä ahven tuli, mutta ei ole mikään hirmu iso, mutta hyvin kyllä nappas syvälle tuo. Syvälle tuntuu vetää se. Se on just näitä aikoja, kun se ruppee tuo ahven tähän parveen ja tummaan tähän jokkeen, niin sieltäkin koetti napata, mutta ei pysy. Ruppaa tosiaan tähän jokkeen. Jokkeen tuota parvoja tumman. Se on aina vaan, että missä kohdassa se on, että melko monesti vaihtelee sitä paikkoa tuo ahve. Parrat ahve. Kelit on vasta eessäpää, että siinä on muuten joku tukki lähti irti. Niin. Parrat ahvenkelit tullaan vasta tulla syksyllä sitten, kun alkaa veet viilentymään, kun ruppee iso ahven parveja tumman, niin kuin viime vuonnakin, niin tuli sitä isoa möllykkätä silloin kilotulokulla. Tässä näyttää olevan aika pientä, mutta tässä joessakin on paikottaa sitten niin hyvän kokoista ahventa 300 rammasta ylöspäin, että ihan puoli kilosta on tästä joesta suoraan. Muutamia kappaleita heti vetää sieltä. Muutamia kappaleita, että se on sitten. Ja sitten syksyllä siellä tosiaan järvellä, missä viime vuonnakin kirpun kanssa oltiin, niin se on se keskikoko siellä sitten sitä 400-500 rammaa koko ajan, että se on ihan järkyttävätä. Ahve on niinku siellä ihan niinku semmosena laattona, että saattaa tota saattaa 50-100 metriä olla pelkkee ahvenlaatto ja sitten se ajellaan ahventa pinnassa tai tuota pikkukalloa takkoon. Ihan kunnon peijaset aina sinne. Sieltä. Nyt voisi ehkä olla pikkusen jo parempi. Aika suoraan nappi. On. Katsokkipä, nyt on vähän parempi. Nyt ruppee olemaan sitä niinku sitä. Tämä ruppee olemaan sitä. Ihan sitä paasti ahventa. Vaan niin tota. Niskat poikki ja otetta. Kato, sais muutaman tommosen paasin ahvenen. Mitenkä se nyt kiersi tämä kittuas? No ei, vitsi. Joo, siinä on.
Aika hyvin napsii siitä. Ei tarvi mitään hirmu pitkiä heittoja tehdä. Tuonne vaan nakkoon. Se on oikeastaan tuossa aika lailla samoilla kohi koko ajan, mistä se nappoo sitten. Tuossa niinku se ei niinkään tässä sitten loppupäivän aikana ennen napsi, että se on tuossa yhdessä kohimua tuo ottipaikka. Sieltä. Aika lailla se siellä on se ottipaikka. Yksi on vasta tuonne kunnon pavaisti ahve, että saa semmosen viisi ainakin. Mukava paisto ja piste leivän päälle. Ai. Ihan mukavasti näppätti. Mä voisin tehdä nyt koittaa tuota katsotaan, että miten se nappasi tuohon 5 sentin sairaan. Kaikun luottamassa en näe niinku mitta tässä koi. Että se näyttääkin niin lyhyen keina, että ei näitä tarvitse tässä kaikun luottamilla näitä ahvenia ehtiä, että tota se aika äkkiä tästä löytyy, kun rupeaa pikkusen haraamaan. Pistäisköhän se sen mustan vai? Ja sittenpä tuosta sairaasta huvikseen tuo valakonen, kun meillä on nyt tuo valakonen. Tuostakin on valakonen, pistetään tuo 5 sentin sairaasta valkkeen väriin. Valkoinen. Vähän voisi tuota kookkua terottu, kun on vähän tuota. Noi. Sittenpä sitä ruvetaan tuossa jatkamaan ja katsotaan mitä se sanoo 5 sentin sairaan. Sieltä nappas. Mäkki on pieni. Pientä ahventa siinä tuntuu paljon olevan. Viime keväänä kuin kesällä, niin on yksi paikka tuossa joessa, niin siitä kun aina pilikki venneestä, niin sitä tuli aika isoja möllyköitä. Aika isoja tuli, että
että nyt se sairas on. Saattaa, mutta se vaatti tuo pyörivän pyrstö tällä hetkellä. Pistetään siitä tuo kongerin tuonne. Pittuna. Siitäkö otti ihan se. Pikkunen semmonen hipaasu tuntui, niin katoin, niin se köyjän seuras. Se köyjän seuras tuo on. Voitettepä tuosta alta, onko siinä enemmän? Tuossa jos puhuttaa tuosta. On! Oho! Oli muuten isompi ahven, pirun viekku ei. Pirun viekku en kuule älyny. En älynyt, kun rupesin ihan rennosti nostamaan, kun oli isompi tuo kala. Se, muuten, kun se on muuten aina, että... En tiedä, että olen huomannut, mutta... Isompi ahve, jos niin kuin karkkoo pilikilläkin, niin se on kyllä aika lailla se syönti siinä. Se on monesti ollut kesälläkin, kun pääsit tämmöisen isomman kohtaan, ei tule mitään. Piruun vie, kun ei. Nää rupesin sillä rennosti nostamaan niinku tuota pikkuahventa, niin oli kyllä ihan selvästi painavampi mötyskä kuule. Ja seuraa tuohon venne viereen välissä. Sieltä tullaan kansan nyt joku, no ei tuu nyt ihan onnes. Minä, että se loppuu, joskus se on loppunut ihan kokonaan se syöni, että... Tämä on jo vähän parempi, että tuosta voi jatkaa kansan ruokaa. Syöpä nuo kissatti sitten noilla kaloja, jos ei. Tuo tarttuu johon, niin nyt. Tässä on noita... Nyt se kyllä jää niin tiukka, siinä on noita... Paikottaa noita katkes. Tässä on semmosia tukkeja, että semmoista... Kaiken maailman risua ja puuta tuolla, niin se jäpi joskus aika heri... jämäkästi tuonne pohjaan, että... Ja se kannattaa sitten muistaa, kun... Muitakin kun irrottelilla on, jos sen jäpi pohja, niin... Siimasta vaan räpsyttää ja sitten vettää. Mutta ei ruppee vavaalla riuhtamaan, kun... Se on aika surullista, kun tullaan joskus nähtyä, kun... Joskus nähtyä se, kun tuota... Ehkähän pistä ihan... Pistäisinkö minä tuon 1.5 grammaa vielä? Siinä on pajuus aika hittasti, että se voisi olla... Niin, niin kun ruvetta vavaasta repiimään. Repiimään, sitten katkii ja ne... Vavaat ja... Näännykkästi on nähnyt aika monta kertaa, kun jossa on se kiinni, niin voittaa sitä vapaasta repimmä, niin kyllä se jostain kohin antaa periis, kun periis silloin, että siimasta räpsyttää, jos ei irto, niin
Sitten vettä, mutta ei ruppe missään nimessä, niin ei saa ruveta vavalla riutumaan. Ja se katkaisi sen vavaan kyllä jossakin. Kärki tai joku aina napsuu. Elikkä mulla oli se luki, ei luki, on niinku kongerin tämä pienempi mulla oli äsken. Pistetään se uudestaan, se oli ihan hyvä. Mulla on tosiaan tuo nyt niin 1.5 ramman pää, minä katson miten se toimii. Kun se vähän ajuuttaa sitä hiljemmin. Se ehkä vähän liian kevyt tuo 1.5 ramman. Aika kevyt kyllä. Sieltä. No ei pysy. Se pitää pistää vähän painoimpi tuukkille nopea, että saa sen tuntumaan siinä. Ja joskus on käyttänyt tuota 1.5 rammaa tuolla virrittävässä veessä, niin se sillä mukavasti valluu, niin virran mukana, niin siihen on ahve hyvin napsin. Mutta tässä kohtaa nyt pitää laittaa kyllä vähän painoimpi pieni 4-5 rammaa. Neljän 5 gramman pää. Mulla on tässä tuo Mikadon Kendosain vapaa. Yksi osainen. Siinä on tuo heittosuositus 1-8 grammaa. Se on tunnukas vapaa tämä, että todella tunnukas vapaa. Hintokin siinä on se pieni 400, mutta se on vapaalla, mutta on kyllä sen arvon. Kuhokin on tällä jikannut sitä. Kuhan tärppi tuntuu nimittäin aika mukavalta tässä vavassa. Siitäpä lähtee tuossa. Mikä siellä? Onko tuolla penne? Mitä ihme? Sillä pitäisi kalloa olla, kun käytettiinpä tuossa vielä pohjassa tuossa penneen vieressä. Ei tiedä, jos ne on tässä sivulla tuota kyttäämissä. Mistä se taas löytyy se
Otti nyt kaavemmas heitti. Mistä se löytyy se Otti kohta tuossa? Mikä kun sillä on? Rykäskö sillä jo? Taisi kun pikkusen heilahtu siinä. Nyt se jäi tuossa kiinni. On tuossa aika lähellä tota. Irtos. Tää on vientykö koukku. Ei kun se katkis. No niin. Tää piste tuohon pikkunen miehen lukko, niin ei tarvi koko ajan sieltä, kun tuossa nyt on noita vaaroja, että se jäpi aina kiinni tuonne. Niin. Pistetään miehen lukko. Pieni. Aina, niin tässä on tullut kaikkea tämmöistä touhumista, että mitä tässä on tullut touhuttua, että mitä ei me sitten pätkitellä videolla niää. Kaikkihan tässä joutuu aina näpeytymään, kun jää pohjia ja tuota kaikkea muuta pientä. Loppuko mulla nyt se väri tuosta? Hetkinen. On vielä yksi. Eikä ookkaan. Nyt on tuo sama väri valakosin. No. Ja se luulis tuo. Mutta mistäpä hänestä tietää. Minä voisin sillain tehdä, että... Minä voisin tehdä sillain, että... Otetaan tuota tuo... Ankku, otetaan pikkusen lähemmäs tuo. Toivottavasti sitä ei sääkkäätä, että jos siinä parvea on, mutta en minä usko, että siinä ei isompi tai parvea on, että... Otetaan ihan snadisti tuo. Ihan snadisti tähän. Tässä ei näytä ainakaan mitään. Eikö ne sitten tuossa? Tässä on kyllä vaarampi paikka, kun tässä on nimenomaan sitä tavarata tuolla pohjassa kaiken maailman. Risua aina. Että.
Siinä oli ainakin ahve. Koetti näplätä. Siinä oli. Siinä on. Pienempää. Siinä oli kans. Siellä oli reunassa. Ne tuossa reunassa sitten ne ahvenet. Oho. Aakiko sinä monta? Nyt lähtee valumaan tuon veneen, minä pitää lyödä parkki. Minä tien tästä ahvenjaksosta kaksi osaa se. Minä katkaisen tästä. Nyt minä vähän tässä nyt etin paikkoa uudestaan ja laitetaan sitten tämä osa yksi ja sitten tullaan vielä osa kaksi ja kumpikin on raakana erikseen. Mutta jatketaan kakkososasta, minä pikkusen tässä nyt haen semmoista sopivata paikkaa ja sitten jatketaan.